Jes, huomenta vaan VHS Finlandista. Siellä niin mun kone kaappaa sieltä pientä jyystöelokuvaa tällä hetkellä. Ja mullahan on tossa taas, niin kun, kuten viime kerralla sanoin, niin tässä on kasa kasetteja, mikä pitäisi käydä läpi, jotta mä voin sitten kaappailla niitä taas. Kun kerta lauantai on, niin avataanpa sitä karhu olut ja aletaanpa käymään tätä tämmöistä kasaa läpitte. Jes! Kattokaa! Mafia kolmonen, kummisetä, vuokra 20 markkaa. No joo, hei, harvoin tulee näin härskiä kusetusta vastaan. Niin kuin, tämähän on Marlon Brando suoraan ja sitten kummisetä, ei kun mafia kolmonen, kummisetä. Yritetäänkö tässä niin kuin olettaa, että niin kuin katsoja luulee, että tämä on kummisetä kolmonen, mutta hei, tämä on mafia kolmonen. Eikä niin kuin kolme, vaan kolmonen. Kattokaa nyt, ai et. Tää kun on hieno, hienosti maalattu Marlon Brandon lookalike. Nicola Boglione, ammatiltaan näyttelijä, joutuu tahtomattaan kilpailivien gangsterien verisen välisellettelyn silmin näkijäksi. Kovaa matskua. Harley Video. Ja siis niin kuin, joo, harvinaisesta kasetista puhutaan, että niin kuin, Italo-filmi, ties miltä vuodelta, mutta niin kuin, joo, tätä kasettia ei usein vastaan kyllä tuu, että siinähän on se hieno, hieno hankinta. Ja sitten hei, seuraavaksi. Kun kouluun tuli neekereitä, eli siis nythän kun Yle sai niin paskaa niskaan esittämällä ton Pekka ja Pätkä neekereinä, niin pitäisiköhän nyt seuraavaksi esittää Kun kouluun tuli neekereitä -elokuva. Joo. Mehän ei VHS Finlandissa nyt niin kuin sellainen sensuroida, että siis niin kuin mielestäni neekeri on suomalainen sana, ja se kuuluu tälle kyseiselle aikakaudelle, ja jos mä saan kasetin käteen, missä lukee, kun kouluun tuli neekereitä, niin kyllä mä silloin sanon sen nimen, ei tässä mitään kuule olla semmosia herkkänahkaisia ihmisiä, koska niin kun, vaikkakin mielestäni se on vähän ehkä loukkaava, mutta niin kun kuitenkin tää on ajan kuvaa, ja silloin näin oli. Mutta siis leffasta sen enempää en kyllä osaa sanoa, koska en ole ikinä nähnyt sitä, mutta niin kuin kansikuva ja nimi on kyllä erittäin päräyttävä, vaikka mitä se sanotte. Heittäkää kommentteja. Ja sitten hei, Truck Stop, noni, siellä on SAV-julkaisu, eli siis Skandinavian, mikä tää nyt on, video, AV distributor, anyway, hyvältä näyttää, todella hyvältä näyttää. Sinähän tommonen varsin näyttävä nainen tässä kannessa ja niin. Ja video, hienosti tässä niin kuin on tää formaatit on tässä kannen sivukyljessä pistetty, että video 2000 VHS beta ja ruksattu nätisti VHS. Ja kyllä, te katsotte VHS Finlandia, niin me puhutaan VHS-kaseteista, eikä video 2000, eikä betanauhoista, vaan VHS-nauhoista. Kyllä. Vaikkakin, jos mä ikinä saisin käteen niin video 2000-version, niin mielelläni sitä kyllä demonstroisin tällä. Näissä videoissa. No, eteenpäin. Salem Slot. Ja hei, mä virheellisesti aikaisemmin pistin Salem Slot jatko-osan tällä nimellä, mutta nyt tulee oikea Salem Slot, eli ykkönen Top Hooperin filmi. Ai jaa. No siinäpä on kova elokuvasarja, niin jos Tobe Hooper on ohjannut ensimmäisen ja sitten niin Larry Cohen seuraavan, niin come on, niin siinä ainakin direktörit kohdallaan. Siis itse en ole oikeasti nähnyt yhtäkään Salem Slot-filmiä vielä tänä päivään mennessä. Eli siis innolla kyllä odotan tämän katsomista. Joo, Stephen Kingin kirjaan perustuva, tai siis based on the novel by Stephen King. Joo, hei, loistava setti. Ehdottomasti, niin kuin, siis tämä ja se jatko-osa pitää ehdottomasti pistää kyllä niin kuin heti katselulistalle. Heti! Mutta sitten hei, taas vähän harvinaisempaa kamaa. Kaliberi 44. Joo, hieno mikäs julkaisu tämä on? Tämä on Magna-filmi. Joo, suurkaupunkin nopein kyttä. Okei, se on niin kuin takakansiteksti. No hei, kansikuva on niin kuin todella upea. Ja takakansi todella hieno kaikessa niin kuin askeettisuudessaan. Ja todellakin niin kuin tämä on taas tätä Italo-krimiä, mistä mä en tiedä mitään. Ehkä Antti Murtonen voi kommentoida tämän videon kommentteihin alle, että
onko tämä hyvä elokuva vaikka eikö. Mutta niin kuin yhtä kaikki niin kuin tosi hieno kasetti ja niin kuin mä tykkään tota noin niin näistä kunnon vanhanaikaisista molokansista. Molokannet, I fucking love that shit. Ja sitten hei, Superstition, leikattua videotrake kauhua. Tämähän tota noin niin julkaistiin Future-filmin toimesta VHS:llä. Tota noin leikkaamatta, mutta ymmärtääkseni tämä VTC:n K18 kasetti on leikattu. Tota noin niin mun mielestä hyvä leffa ja tota noin niin hyvää kasarikauhua. Ja tota noin niin siinä mielessä niin kun Future-filmihän on samaa sukua kuin Videotrake, että ymmärtääkseni niin kun samoja niin kun lafkan ylläpitäjiä tai siis niin kun omistajia on Future-filmissä ja Videotrakessa. Olisipa hieno joskus kyllä haastatella näitä sällejä, että miksi just Superstition valittiin niin kun sitten näihin uusinta julkaisuihin, että sinähän julkaistiin Exterminator ja Incubus ja Superstition ja pari muuta myyntikasettia silloin 2000-luvun alussa ja DVD tuli kans. No joo, anyway, huippufilmi, en mä jaksanut tässä, tää ei ole mikään leffa-arvostelu, vaan niinku, tota noin, niin tää on VHS, niinku vaan unbox. Jep. Argento, jumalauta, vittu, murhan melodia, ei vittu, siis niinku nyt puhutaan raresta kamasta. Eli siis tämähän on Deep Redi, mulla löytyy Deep Red, tota noin, niin tuo sanois nyt toi video, vittu, nyt mun on pakko pistää pausa. Niin, siis tätä mä tarkoitin, Deep Red ja siis New Movie video julkaisu. Jos joku katselija tietää, että tota noin, niin näitten, onks nää samalla lailla leikattu vai onks ne eri lailla leikattu, mutta niinku siis sen mä tiedän, että kumpikin näistä on leikattu ja paljon. Eli siis Dario Argento, Deep Red. Ihan mahtava kansi, niin kuin, siis todella upea. En tiedä, onko tämä kansainvälisestikin niin kuin, siis tosi harvinainen kansitaiden julkaisu, mutta niin kuin, siis tosi hieno niin kuin, julkaisu. Tamline KY, onkohan se tamperelainen joku videolafka? Ilmeisesti. Murhan melodia, K16, suomenkielinen teksti. Joo. Mutta niin kuin, tässähän on versiohallintaa on tässä sitten, että tota noin, niin nyt siis tää on huikeesti harvinaisempi mun kokemuksen mukaan murhan melodia, mutta tota ei tääkään nyt verenpunainen kauhukaan mikään kauhean yleinen kasetti ole, mutta siinä ne on kummakin mahtavaa. Täytyypä paneutua näihin leikkaustietoihin myöhemmin sitten. Video Butchers. Hei, jepari, jolla meni kovaa, Thomas Miljaan, oi vitsi, siinä on meinaan, vittu siinä on badass, siinä on niinku maailman pahin badass. Jepari, joka sai mafiankin vapisemaan. Mistar Video KY:n julkaisu. Mitä vittu? Mikä vitun ikäraja tää? Sallittu. Thrilleri komedia. Hei, hetkinen. Onks tää niinku Thomas Miljaan jonkunlainen niinku tämmönen lastenfilmi vai? Mikä tää tarkoittaa? En tiedä kyllä. Thomas Miljaan, David Hemmings. Vittu, David Hemmings oli just tässä Deep Redin kannessa. Oh my god, niinku maailma on kyllä pieni. Mutta joo, hei, vittu jees. Jepari, jolla meni kovaa, Mr. Video, ei niinku todellakaan nää krimit, Italo-krimit, ei ole mitään niinku yleisempiä kyllä niinku kasetteja, että niinku, niitä kannattaa hamstrata, jos vastaan tulee. Ja hei hetkinen, Thomas Miljaanista puhet ollen, niin Jepari Ryysyissä, saakeli hieno, Videotime-julkaisu täysin punaisilla kansilla. $5 miljoonaa. No vittu, se, onneksi tämä ei maksanut ihan niin paljon, mutta niin kun, ei se nyt mikään halpakaan varmasti ole. Mikä? Mitähän tässä tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu? Se tunkee niin kun jollain valtavalla ruiskulla jotain äijän korvaa. Niinkö? Ja Jack Palance. Ai vitsi, Jack Palance on kyllä kunnon badass. Jepari Ryysyissä, siinä on kato Thomas Miljaan ja saakeli, ja siitä puheen ollen vielä, ei vittu nää Thomas Miljaan, mihinkään lopu, One Just Man, oi, Frekvenssia Getten, loistavaa laatujulkaisua, videokastettes, One Just Man, teknofilm, ei kun, sanoinko mä äsken Frekvenssia Getten, ei vittu, mähän tarkoitin teknofilmiä, mutta niinku siinä on, tehkää tilaa Thomas Miljaan, Ai. Ja hei, siis niin kuin katsojille sanotaan, että en ole näitä mitään nähnyt ja
siis pitää ottaa oikeasti joku tämmöinen Thomas Miljan ilta, että katselee nämä kaikki sitten putkeen läpi, jotta voi niin kuin, kunnolla niin kuin tajuta tämän loistavuuden, mitä tämä näyttelijä ja elokuvillaan yrittää kertoa maailmalla. Joo, siinä se, siinä se. Ja mä tykkään näistä teknofilmin näistä siis tosi askeettisista kansista. Ei mitään takakansitekstiä, ei mitään. Ainoastaan varoitus, että älä kopioi tai jotain. Oh, copyright-varoitus. Siis niin kun, mä luulen, että se johtuu varmaan siitä, että niin kun näitä on aikanaan niin kun, tiedätkö, niin kun, otettu yksi painos ja sitten niin kun kaikkiin maihin, missä teknofilmi levitti videoita, niin kaikkiin maihin sama kansi, jotta ei tarvitse tehdä niin kun kansitekstejä, mutta varmaan myöhemmin niin kun tajunnut, että hei hetkinen, mehän tarvitaan muuten kansiteksti, jos me halutaan myydä tätä. Mutta joo, se on sitä ajankuvaa ja tämä myös tämä 10 markkaa vuorokausi. Kyllä niin kuin kruunaa koko kokonaisuuden. Jees. Ui. Ja hei, sitten vielä, käydään vielä pari leffaa läpi. 24 epätoivon tuntia. Ja jälleen kerran New Movie video esittää. Eli siis se oli Verenpunainen kauhu ja sitten on 24 epätoivon tuntia. Fred Williams. Siis mitä? Siis ei Fred Williams on, vaan Fred Williams. Okei. Okay. No, siis todellakin, multa on täysin tuntematon filmi mulle, mutta niin kun, kansi on todella hieno öljyvärimaalaus konepistoolista, mikä sylkee tappavaa kutia ympäristöönsä. Ja tästä mä niin kun vituttaa tää, että jos niin kun on valkoinen tausta ja sitten tämmönen vaalean vihreä teksti, niin siis se näkyy oikeasti. Esimerkiksi jos joku lähettää mulle JPEG-kuvia, että hei, mulla on tämmöisiä VHS:iä. Jos siellä on tommonen niin kun valkoinen tausta ja tumma vaaleanvihreä niin kuin teksti, niin vittu, ei sitä saa varmasti mitään selvää, jos on vähänkin pakattu JPEG-kuva, niin kuin se on ihan perset. Mutta hetkinen, siis niin kuin nyt niin kuin, tämän on todella niin kuin, vähän niin kuin pilkun nussintaa, että sitä en nyt ala rutisemaan sen enempää, mutta kunhan sanoo. Hurja nuorisojengi huvittelee murhaamalla ilotyttöjä yöaikaan näiden pyydystyspaikalla. Oho, kuulostaa mielenkiintoista. Jees, loistavaa. Jälleen uusi lisäys Video Time. Loistavaan video. New Movie Video Production. Hylly. New Movie Video. Joo. Ja sitten vielä yksi leffa. Vähän harvinaisempi. Gangsterit. Elikkä. Mahtava Magnum videon julkaisu. Crime Busters. Ja olikos tää, kenenkäs tää oli ohjaama? M. Tarantini, ei siis Gu Tarantino, vaan M. Tarantini. Gangsterit, loistava julkaisu. Ja siis niin kun ymmärtääkseni häkellyttävän harvinainen kasetti. Kyllä, siinä on Magnum Videon logot. Ja tää taitaa olla tätä samaa harmaakantis Magnum Video-sarjaa, kun sitten oli taas tää kaksihäntäinen skorpioni, myös Italo-filmi, mutta niin kuin tässähän on Henry Silva ja Antonio Sabato, kuten oli myös Violence for Kicks -elokuvassa, mikä katseli hiljattain, ja se on kyllä niin kuin todella loistavaa tavaraa. Mutta joo, siinä Gangsterit, Miljania, otetaan tämä nyt pois, ei kuulu tähän videoon. Siinä on krimiä, ja siinä oli, hetkinen, pistetään krimiä taas tohon. No niin, 6 krimifilmiä, ja sitten oli vielä neekeriä, ja sitten oli kummiset. No niin, mutta hei, loistava setti, ja mä heittelen skanneja taas tota saitille. Sitten mulla on toi seuraava video, niin toi paketti käymättä läpi, ja hei, lisää on todellakin tulossa. Jääkääpä odottelemaan. No niin, moro.